My name is Jyri Hukki. I was graduated in Helsinki University and started a general surgery training first. After general surgery training, I continued to become a plastic surgeon. When we started to plan Aurora Clinic, we didn't want to create anything that already exists. What I mean is that there are dozens of smaller or bigger clinics offering exactly the same kind of surgeries with around the same prices. It was my dream to have a clinic where we could do more that would stand between a normal aesthetic clinic or private clinic and university clinic. So we are not aiming to create another private clinic, but something between private and university clinic. Tere, mä olen Mikko Savolainen, plastiikkakirurg. Mä elän Kuopiossa, Suomessa, töötän Haiglas ja teen esteettistä kirurgiaa Kuopiossa, Helsingissä ja Tallinnassa. Aurora väärtus patientille, että siinä on väga head kirurgit, iga eri alalla on superspesialistit, väga hea fasiliteet, se on kaikkein parempi, missä mä olen kunnakin ollut. Työkasvaset on siinä väga hea tiimi. Huolitsemme patientista operaationin jälkeen, se on meidän pöhimötte. Mä teen Auroras rinnakirurgiat. Se on, missä mä teen kaikkein rohkeammin rinnavähkiä, rinnarekonstruktion ja kaikkein esteettiset asiat. Siis teen näökirurgiat, rasvaimemiset, kehakujuntaminen. Rinnakirurgiassa on alati mituvoimalusta, että siinä saa natuke olla sellainen loomingullinen. Omakoikaa tehdä ilusat rinnat, voi siis saa kasuttaa implantit, että siinä ei ole polena kuin yhtä oikea voimalusta, että se on sellaisessa myötä väga tore eri ala.